Tervetuloa seuraamaan Marin Roosen ja Franciscon esitelmää TalkPal AI-sovelluksesta. Meillä on tosiaan kyseessä tänään tällainen kielenopppimisympäristö ja sovellus, joka perustuu tekoälygeneroituun tekstiin. Sisältöömme kuuluu keskustelua hieman TalkPal-sovelluksen taustasta ja historiasta, sitten sen oppimisympäristöistä ja kielen oppimisstrategioista, joita siinä hyödynnetään, sekä hieman oppimiskäsityksistä, ja loppujen lopuksi meillä on tietenkin lähteet. TalkPal-sovelluksen taustalla oleva yhtiö perustettiin vuonna 2023 ja uusin versio sovelluksesta julkaistiin elokuussa 2024. Se on saatavilla App Storessa sekä Google Play Storessa ja tukee lähes 60 kieltä, muun muassa englantia, arabiaa, portugalia, japania, hebreaa ja kaikkia noita muita tuossa sivulla näkyviä kieliä. Sen tarkoituksena on pyrkiä harjaannuttamaan kielitaitoa käytännönläheisesti, joka saavutetaan tekoälyn avulla simuloimalla esimerkiksi keskusteluja, chatteja ja muita jokapäiväisiä vuorovaikutustilanteita. Muihin kielen oppimisalustoihin verrattuna TalkPal korostaa interaktiivista oppimista ja natiivipuhujien simuloimista oppimista varten. Mä kerron nyt vähän lisää näistä erilaisista oppimisympäristöistä tai oppimistiloista, mitä tässä sovelluksessa on, ja sitten käyn läpi vähän sitä, että minkä tasoiselle opiskelijalle tämä sovellus meidän mielestä sopii. Eli siis käytännössähän tämä toimii sillä tavalla, että sä äänität sun omaa puhetta ja sitten tekoäly vastaa sulle. Ja näitä erilaisia oppimistiloja on tosi monenlaisia. Täällä on esimerkiksi tämmöinen ihan aloittelijalle sopiva sentence mode, missä sä saat valmiin vuorosanan, joka sun sitten tulee toistaa. Ja sitten tällä tavalla harjoitellaan tätä keskustelun käymistä. Käyttäjällä on tämän sovelluksen käyttämisen alussa mahdollisuus valita myös oma kielitaso sekä tavoite oppimiselle. Ja sitten sen mukaan tämä sovellus vähän säätelee sitä, että minkälaista tavallaan oppimistilaa se sulle tarjoaa. Ja me koettiin, että tämä sopii parhaiten alkeistason ja sitten vähän edistyneemmälle opiskelijalle, koska tosiaan tätä alkeistasoa tämä tukee aika hyvin just ihan aloittelijalle. Tämä sentence mode on aika hyvä. Sun ei itse vielä tarvitse osata tavallaan tuottaa sitä kieltä, vaan sä pääset vähän niin kuin tutustumaan siihen, että miten sitä käytetään erilaisissa tilanteissa. Ja sitten on myös mahdollisuus päästä itse tuottamaan sitä tekstiä näissä vähän vaikeammissa oppimistiloissa. Ja sitten esimerkiksi tämä debate mode, missä täällä tuossa ylhäällä on kuva, niin siellä sitten pääsee keskustelemaan tekoälyn kanssa tämmöisistä vähän vaikeammista, haastavimmista aiheista ja aina niin kuin väitteleen. Eli sitten siinä kohtaa ollaan jo vähän harjaantuneempia luultavasti siinä kielen käytössä, mutta ehkä varsinaisesti kauhean edistyneen opiskelijan oppimista tämä ei tue, koska tämä tekoäly ei ole esimerkiksi kauhean reaktiivinen ja se keskustelu nyt ei ole kauhean aitoa. Sitten näistä kielen oppimistrategioista. Eli siis metakognitiivisista strategioista sen verran, että tämä sovellus siis tarjoaa mahdollisuuden suunnitella, seurata ja arvioida omaa oppimista tehokkaasti. Esimerkiksi tällä henkilökohtaisella palautteella, jota tarjotaan näin niin kuin päivätasolla ja sitten viikkotasolla. Ja niiden ansiosta on käyttäjän mahdollista seurata omaa taitotasoa ja korjata omaa suoritusta esim. Ääntämiseen liittyvissä palautteissa. Eli täältä tulee siis niin kuin palaute, joka sisältää ääntämiseen liittyviä ohjeita ja kielioppiin sekä sanastoon liittyviä ohjeita. Ja sitten affektiivisista strategioista. Tämä sovellus hyödyntää niitä muun muassa tarjoamalla tätä samaista palautetta, mikä pyritään pitämään niin kuin kannustavana, että saataisiin pidettyä käyttäjän motivaatio mahdollisimman korkealla. Sitten tähän liittyy myös oppimisen pelillistäminen ja se, että käyttäjällä on mahdollisuus valita itselle kiinnostavia aiheita ja tilanteita, joita sitten haluaa harjoitella. Ja sitten on mahdollista myös keskustella esimerkiksi historiallisten hahmojen kanssa. Eli sillä tavalla myös pääsee olemaan omien kiinnostuksen kohteiden kanssa tekemisissä. Ja sitten muististrategioista, niin tässä sovelluksessahan sä saat kontekstia niiden tavallaan simuloitujen tilanteiden kautta. Saat kontekstia tiettyjen sanojen ja niiden käyttöyhteyksien ympärille, mikä sitten helpottaa luomaan niitä muistijälkiä ja sitä kautta auttaa tiettyjen sanojen ja fraasien mieleen jäämistä. Ja sitten meillä on, että perustuuko sovellus sosiokulttuuriseen oppimiskäsitykseen.
niin meidän mielestä se ei ihan täysin vastannut tätä sosiokulttuurista oppimiskäsitystä, koska tässä sovelluksessa ollaan vuorovaikutuksessa tekoälyn kanssa, joka ei ole sosiaalinen toimija, eikä siis voi vastata oikeaa ihmistä. No mihin kielikäsitykseen tämä sovellus sitten perustuu, niin me päädyttiin siihen, että ehkä eniten kognitiiviseen ja funktionaaliseen, koska tässä sovelluksessa harjoitellaan kielen käyttöä muun muassa näissä tilanteissa, joita oikeassa arkielämässä tulee vastaan, kuten lääkärissä tai kaupassa käyntipuhelut jne., mitä tuossa käytiin kanssa läpi. Ja sitten taas tämä kognitiivisuus nousee esille ehkä silleen, että tämä sovellus tukee oppien kognitiivisia prosesseja, kuten muistamista ja ymmärtämistä, toistamalla niitä opittuja asioita. Mutta koska kyseessä kuitenkin on tekoäly, niin se antaa hyvin mekaanisia ja automatisoituja vastauksia, eikä se keskustelu tunnu täysin luonnolliselta. Ja se ei myöskään aina ymmärrä kielen erilaisia variaatioita tai slangia. Tämä Talkpal-sovellus voi kuitenkin olla tukena kielen oppimisessa ja kannustaa ja antaa rohkeutta niihin sosiaaliseen vuorovaikutuksen tilanteisiin sitten taas oikeassa elämässä muiden ihmisten kanssa. Sen lisäksi se voi myös tehdä siitä oppimisprosessista hauskan ja merkityksellisen ja myös lisätä sitä motivaatiota ja sitoutumista näiden viikoittaisten palautteiden myötä, mitä tämä sovellus antaa. Ja sitten meillä vielä tässä viimeisessä diassa on nämä lähteet.